Oi saakeli! Pakkaa tavaras heti! Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Etteis yhtään häpeä. Onko mä käsittänyt senkin väärin, että sinä ja Seppo intiimissä turvekylvissä vähän puuhastellaan? Et tietenkään oo. Ismo, ota isistä. Osteri Ossi! Mä haluaisin takahuoneeseen sun kanssa ja mieluummin kahden kesken. Asia selvä. Happy Homes hoitaa hommaa. Tajutko sä, miten säälittävältä sä kuulostat? Kyllä. Me vaadimme, että pienenkin ihmisen ääni pitää tulla esiin. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Housut ja kengät pois. Senkö? Mä haluan Hivelemään osinkomeita. kurmeejuustoja. Kun mä en tiennyt, että Seppo on homo. Sokeria 6 kiloa. Aivan. Syön. 6 kiloa. Kiiva. Taas kerran. Eikä napanoksia tossa. Paraskin puhumaan. Ja nyt ulos täältä. Ja sä lähdet. Kuves tyttö, mä olin kapaloissa. Jo silloin, kun sä olit vielä kauppias. Voi helvettä. Totta vai tarua, tarinaani karua, uskoiskohan vaan tuota ollenkaan. Valmis.